sanoin heti alkuun, mun mielestä oot tosi hyvä näyttelijä. Kiitos. Tykkäsin All Over the Girl-leffasta, mutta myös sun teatterijutuista. Sä oot nähnyt niitäkin. Ja ekana vielä löysin sitä sinikka pilukka palukka palukata, koska sillä on tyhmä nimi ja se valittaa aina kaikista. Sitten minä löysin Anulta ja Riikalta ja Karoliinalta, koska ne on ihan tyhmiä ja ne katsoo aina opettajalle. Voisin nelyä kaikilta muiltakin tiellä. Ai miultakin? Ootko sie minua vastaan? En! Merkitsee. Lisää vain liike. Maria Korhonen, tiedätkö sä mistä sua epäillään? Joo. Myönnätkö syyllisyytesi tähän rikokseen? Sun pitää sanoa se ääneen. Joo. Kyllä mä myönnän. Kertoisitko mitä tapahtui? Se oli viime kesänä. Me tavattiin lavatansseissa. Se oli juhannus. Mulla oli kukkaseppele päässä ja se tuli hakemaan mua tanssimaan. Sen silmissä oli jotain semmoista, että se vaan pureutui mun läpi. Ja siitä se kaikki alkoi. Me rakastuttiin. Taas kevät on noi kristityt, ken kuoli pois hän maata voi. Jos hengität, niin matkaa nyt kun paukkuu rummut torvet soi. Kun ei me aluksi aiottu käyttää edes lakimiehiä. Mä en halua olla liian kova. Haluaisin pysyä edes kavereina. Älä huoli, hoidetaan tää niin lempeästi kuin vaan voidaan. Mut kerro mulle vähän enemmän, mitä kaikkea sulla on meneillään, Koska mun kanssa asiat ei koskaan ole kädenlämpöisiä, vaan ne on sitten kalmankeilla. Olen mä miettinyt sitä, että kadunko mä sitä, että mä tapoin sen. Mut en mä kadu, koska mä tiesin, että se oli joko se tai minä. Eikö sulla ollut muita vaihtoehtoja?